Eihän mä ota polkasta tällaista. Tänään testissä pikkuhusse, eli joku CH-mopo. Kulkee kuulemma aika täysiä. Kytkin tuntuma, aika mielenkiintoinen. Testataan jarrut. Etujarru toimii. Takajarru menee lukkoon, eli toimii. Ei pysy tyhjäkäynnillä. Kytkin tuntuma. Onks tää vapaalla tai jotain? Mitä tää tapahtuu? Tää jääkö se vääntää alhaalta yhtään? Kuunnelkaa mikä teho tässä huutaa. Siis 4.9 mittarissa. Joo, morjes. Siitä vaan. Raakana tupaa vaan, että... Mikähän tätä vaivaa? Mä luulen, että tää ei ole ehkä ihan säädöissä. Mutta alusta on nyt sillain ihan ok. En oo ikinä ennen ajanut tämmöisellä niin sanotulla pikkuhussella CH:lla. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, että mikä homma tää CH on. Eli tämähän näyttää ihan semmoiselta vanhan malli hussalta. Ja tää on vuosimalli 2004, eli nää on niitä ihan 2000-luvun alun supermoto-mopoja. On kyllä aika ihme kiesi. Ei tällaisia ihan kauheasti näe liikenteessä. Tässäkin on ehkä vähän laittoa. Joo, kulkee ainakin täysiä, jos ei muuta. Kuulostaa siltä, että tässä voisi olla tehoja, mutta ihan mopohan tää on. Mutta hyvä niin, ei viritetä niitä mopoja.